Joo, 100 vuotta vanha talo. Mie kyllä vähän sääkähin, kun mie sytytin tämän paan tähän tulleen, kun huomasin sitten tämän saunan, minkä viereen minä tämän tein tämän rillihomman. Niin tuolla tuo naapuri mennään räkkärillä, niin siellä on noin kuivaa ruohoa tuolla rajassa, niin tässä ei uskalla kyllä minnekään lähteä, kun tätä hommaa tekee, ettei vaan satu vahinko. Nyt tullaan tuo naapuriin köyjään niittämään tämän pihan. On ne mukavia, kun ne tuolliset. Siinä se tuossa mennään. Jää vielä. Joo, tässä on ruokaraahaa häirittyä tuo naapurin reaktori. En minä tiedä mitä sille tekisi. No, tiedän minä. Minä kutun sen syömään. Se on pakko kutua syömään. Naapuri syömään kohta. Kohta syömään. Joo, aika tulla, joo.